Tervetuloa taas Mieletön podcastin pariin. Meillä onkin täällä tänään yllätysvieraana Jonna. Tervetuloa. Kiitos. Tervetuloa minunkin puolesta. Minä olen Hannele. Kiitos. Tänään ajateltiin vähän puhua, puhutaan ensin, Jonna saa kertoa, mitä hän on kokenut. Hän kävi mun hoidossa ja sitten ruvetaan miettimään, että mitä kaikkea muuta kivaa yhteistä meillä tässä löytyy. Ja samalla kaavalla mennään, eli mitä ei ole käsikirjoitettu etukäteen, että kaikki lähtee siitä meidän omista tavallaan tämän hetken olotiloista ja kaikesta. Muakin jännittää nyt. Tämä huomaa, että heti kun on uusi ihminen tässä mukana, niin tämä on ihan muuttuu heti niin kuin tämä dynamiikka, kun me ollaan niin kauan tehty tätä Hannelen kanssa kahdestaan, niin se jo menee, mutta tästä tulee heti tämmöinen hauska vipa, kun on uusi ihminen paikalla. Mun pitää sanoa, kun ollaan aitoja ja autenttisia, että minä luulin, että me mennään Jonnan podcastiin, mutta Jonna tulikin meidän podcastiin. Tämä oli mullekin yllätys, että tämä on nyt niin kuin meidän podcasti. Mulla oli pää koko ajan sen, että me mennään hänen ohjelmaansa. Ja kerropa Jonna ensin, mikä se sun juttusi on, mihin mä luulin tulevani? Ei mulla ole podcastia. Mä en todellakaan tiedä, mihin juttu sä olit tulevinassa. Mä oon kyllä miettinyt, että podcasti voisi olla ihan hyvä. Mä oon siis mukana tuolla Poikien äideissä yhtenä tiimiläisenä ja sinne on kyllä paljon pyydelty podcastia. Ehkä te vielä joskus tuutte sinne vieraaksi. Hannele selkeästi näkee jotain, mitä ei ole vielä. Kyllä, just näin ennustaa jo asioita. Just tässä, että kun ymmärtää jonkun asian alusta asti jotenkin, niin siitä pitää kiinni ennen kuin, me ollaan tässä. Tämä on ihan mahtavaa, koska nyt tämä jotenkin sytytti itsensäkin, että ai niin, tähän niin uuseen järjestykseen. Joo, se olisi kyllä asia, mitä on paljon pyydetty ja niin kuin just haluttaisiin erilaisia äitejä haastatella itsekin meidän podcastiin, että semmoinen on kyllä ollut niin kuin ajatuksen tasolla, mutta ei ole vielä sen enempää asiaan perehdytty. Kuulostaa mielenkiintoisella. Me ollaan tästä samasta aiheesta itse asiassa Hannelen kanssa puhuttu, koska Hannelea kiinnostaa kovasti nyt oman uudelleen äidiksi tulemisen myötä, niin tämä sama aihe ja on miettinyt näitä erilaisten äitien tarinoita haluaisi kovasti kuulla ja ei sitä tiedä, vaikka jotain yhdessä vielä keksittäisiin. Niin ja varmaan just toi niin kuin erilaisten mallejenkin, koska kyllä se on vähän erilaista, että jos on vaikka putkeen 6 lasta tai on lapsi 15 vuoden väliin ja toinen lapsi tai on ainoa lapsi. Että onhan perhedynamiikassakin eroja, minkälaisia perheitä niin kuin on, niin sekin on ihan kiinnostava aihe. Se on tosissaan, koska tämä on niin kuin meilläkin on Hannelen kanssa kuitenkin just niin erilainen tilanne, että kun mulla on 5 lasta ja aika silleen pienellä siellä on 1 pitempi väli, mutta muuten aika lyhyellä välillä ja Hannelella taas 2 lasta, jotka on niin kuin tosi pitkällä välillä, niin vaikka niissä on loppujen lopuksi aika samanlaiset niin sanotusti ongelmat, mutta se on kuitenkin niin erilainen se dynamiikka ja siinä tulee paljon asioita, mitkä sitten niinku vaihtelee tavallaan sen tilanteen mukaan. Niin on, ja siis ihan joo, siitä voisi puhua vaikka kokonaisen podcastin tuosta aiheesta. Kyllä. Voidaan tehdä sekin vielä joku päivä. Mutta että päästään asiaan. Haluan sanoa tähän väliin, että minusta just niin kuin tämä meidän podi on sitä radikaalirehellisyyttä ja autenttisuutta. Ja tämä on tosi mielenkiintoista aina, kun tulee uusi ihminen, jolla on ihan nehän näkökulmia. Mäkin olen ollut yksinhuoltaja mun esikoisen kanssa, ja nyt se on 16 ja vauva syntyi vuosi sitten niin kuin parisuhteessa. Niin mä näen niin kuin just sen, että se näkökulma on aina niin kuin erilainen, että niin kuin sä sanoit, samanlaisia haasteita. Mutta se on tosi mielenkiintoista just kuulla, että miten sä koet nämä samat asiat, vaikka me aina vertaillaan hirveästi, että tollon tolle ja tollon tolle, että meidän aika niin kuin nimenomaan tämä äitipodcasti on tilattu, koska meidän aika niin kuin puhuu rehellisesti myös siitä omasta näkökulmasta siitä äitiydestä, koska se vähentää sitä kuilua ja vertailua, kun me jatkuvasti somessa vertaillaan, noilla menee noin hyvin, jos mulla olisi parisuhde, jos mulla olisi se ja se, ja jos mulla olisi sitä ja tätä, niin minua ainakin kiinnostaa myös puhua paljon siitä vertailusta, mikä on täysin niin kuin sitä, mikä aiheuttaa myös hirveästi stressiä ja ristiriitaa. Joo, vertailu on oikein niin kuin yksi pahimmista asioista, mitä voidaan tehdä itsellemme.
Kyllä, se on se, mikä erottaa niin kuin ihmisiä ylipäätään, mutta varsinkin tuntuu, että Suomessa on se vähän semmoinen äitilynkkausmeininki menossa, että se erottaa sitten taas niin kuin naisia toisistaan, mikä on taas tosi surullista, koska kenen enemmän pitäisi vetää yhtä köyttä kuin meidän äitien, koska tämä on sen verran raskas jobi kuitenkin, että me pitäisi tulla niin kuin yhdeksi liitoksi ja vetää niin kuin kaikki, että okei, että se koko porukka kasvattaa niitä lapsia yhdessä, eikä väsy siellä omissa poteroissaan ja niin kuin itkes itsensä uneen, kun taas meni tämä päivä ihan pieleen, kun mä oon ihan uupunut ja väsynyt. Ja niin se on niin kuin loputon se oman pään sisäinen huoli, murhe, suru, kierre ja huono omatunto, mikä tulee, niin kuin äideillä on tosi paljon, niin siitä pitäisi puhua tosi paljon enemmän. Mm. Mutta tosiaan sä kävit mun hoidossa pari kertaa ja siitä sanoit, että sulla oli jotain oivalluksia ja muuta ihmeellisyyksiä tullut sitten jälkeenpäin, mitä olit huomannut, niin jutellaan vähän siitä. Sopii. Alanko mä heti tykittämään vai onko sinulla jotain kysyttävää? No sä voisit, me silloin kun sä tulit ensimmäisen kerran mun hoitoon, niin puhuttiin siitä, että miten niin kuin vierasta se on. Sä et ollut aikaisemmin käynyt sen tyyppisessä hoidossa. Eli mä teen tämmöistä myötätunnon kosketushoitoa, missä mä vien ihmisen sinne omien traumojen ja traumasynty niin kuin juurille ja sitten avataan niitä sieltä niin kuin tuntemalla sitä tunnetta. Ja silloin se niin kuin aukeaa sieltä aina sieltä juurisyystä lähtien, niin se oli sulle vähän vierasta, niin miten sä koit tämän hoidon ja minkälaisia asioita se sulle herätti? No siis mä just mietin sitä, että pitää muistaa tänään sanoa siitä, että mähän on oivallinen koekaniini siinä mielessä, että en ole tavallaan, kun on hirveästi nykyään ihmisiä, jotka lähtee kaikenlaisiin hoitoihin kauhealla tohinalla ja erilaisiin kokeiluihin ja vähän niin kuin uskoo kaikkeen, eikä siinä mitään. Jokainenhan tietysti saa olla omanlaisensa, että mä en ollenkaan sitä niin kuin tässä ole arvostelemassa, mutta mä en ole sellainen tyyppi. Eli mä oon kuitenkin aika semmoinen tiedepohjainen ja vähän skeptinenkin monesta asiasta, mutta sitten kuitenkin vähän myös heittäytyjä. Mä oon aika kiva semmoinen puoliväli-ihminen tämmöiseen niin kokeilemaan tämmöisiä erilaisia hoitoja, koska mä en myöskään pelkää heittäytyä erilaisiin kokeiluihin. Eli ne varmaan myös tehoo muhun, jos ne on tehotakseen, koska sitten varmasti, jos on hirveä vastustus, niin mä veikkaan, että silloin se ei myöskään onnistu. Et sillä tavalla lähden heittäytymään ja kokeilemaan, niin kuin tähänkin lähdin oikein mielelläni, mutta en ole helposti vietävissä, sanotaanko näin. Ja tämä oli ihan tosi mielenkiintoinen kokeilu. Mä oon energiahoidoista jonkin verran lukenutkin, ja mulla on esimerkiksi ystävä, jonka puoliso on fysiikan alalla töissä, ja hän on puhunut energiahoitojen puolesta ihan niin kuin tieteen kannaltakin, että siellä on myös se tiede mukana, joka tietysti helpotti itseäkin sit niin kuin vähän uskomaan siihen, että se energiahoito ja tämän tyyppinen niin kuin etänä tapahtuva, mikä tuntuu tietysti aivan hullulta, että miten nyt etänä voi ketään hoitaa, niin siihen uskalti sitten sillä tavalla heittäytyä, että no miksei voisi kokeilla, eihän se mitään maksa. Ja se oli kyllä tosi mielenkiintoinen ja niin kuin rentouttavakin kokemus, ja se, jos nyt menen jo niin pitkälle, että sen hoidon, niin kuin, me tarvittiin muutamaa jotain tämmöistä niin sanottua traumaa hoitaa. Miten se meni? Muutama asia siinä niin kuin tavallaan löytyi, mitä sitten sillä tavalla käytiin läpi. Niin oli tosi jännä sen hoidon jälkeen. Toinen näistä asioista, mä en nyt ehkä ihan tarkasti mene niihin asioihin, mutta toinen näistä asioista liittyi sellaiseen niin kuin, tavallaan sellaiseen taakan kantamiseen, mitä meillä on ehkä kulkenut niin kuin suvussa, että kyllä minä pärjään, minä en tarvitse apua tyyppinen juttu. Ja sitä käytiin siellä läpi silloin siellä hoidossa, ja se liittyy myös mun äitiin ja minuun. Niin se oli tosi jännä, että sen hoidon jälkeisellä viikolla äiti sanoi jotenkin, se sanoi jossain puhelussa, että se nosti sen asian, niin kuin sä sanoit, että sille ei voi käydä, että se aihe tulee niin kuin jostain muualta sit esille, niin hän nosti sen asian, mistä hän ei koskaan puhunut, niin hän nosti sen puhelussa, että esiin, että no hän on ollut aina sellainen, että kyllä hän pärjää, ei hän ole niin kuin sillä tavalla apua pyytänyt eikä oikein saanutkaan. Ja sitten mä oikein niin kuin olin, että mitä nyt sä otti sen aiheen puheeksi, mistä mulla oli siellä hoidossa käyty läpi,
ja mistä me ei olla ikinä puhuttu. Se oli hämmentävää. Joo. Mahtava kuulla, joo. Tämä on tosiaan hyvin tyypillistä, koska niin kuin mä aina asiakkaille sanon, että kun näitä tiettyjä asioita käsitellään, niin ne yleensä tulee tosi useasti. Ne tulee sitten jostain niin kuin lapselta tai kumppanilta tai vanhemmilta esille, että he ottaa yhtäkkiä, että sieltä saattaa olla joku tosi isokin niin kuin salaisuus, että siellä on ollut oikein niin kuin semmoinen kunnon luuranko kaapissa, josta on sille, että monesti niin kuin lapsella ei välttämättä ole edes, sille ei ole tietoa, mutta sillä on semmoinen joku haavistuksen ajatus, että jotain täällä on, jotain mätää täällä niin kuin on. Ja sitten kun se löytyy siinä hoidossa, että joo, että hei, täällä on tämmöinen luuranko, hyppäsi täältä ylös ja sitä hoidetaan, niin sitten sieltä tulee se joku isovanhempi tai vanhempi, joka ei ole ikinä sanallaan maininnut ja pysynyt ihan siellä lukkojen takana ja huomaa, että se pitää niin kuin tosi tiukasti kiinni siitä pelosta ja häpeästä, mikä siihen liittyy, niin se tuleekin silleen bleh. Ja sitten Joo, se oli kyllä jännä. Siis, että se oli kyllä sellainen, että just sanoit, että voi tapahtua ja niin tapahtui. Joo, mahtavaa. Kiva kuulla. Oliko sulla jotain muita juttuja, mitä tähän liittyy, tai jotain muuta ajatuksia, muistoja tai muuta, mitä sieltä nousi sieltä hoidoista? Meillä taisi olla toinen teema oli vähän sitä semmoista, että miten se menikään? Se oli jotenkin sillä tavalla, että on semmoista niin kuin itse vähän, että vitsi mä oon kyllä laiska, semmoista itsensä vähättelyä, jos ei ole samanlainen ehkä kuin muut. Ehkä se on se, niin kyllähän sitä omaa ymmärrystä siitä sitten pääsi käymään läpi, että mäkin usein olen pitänyt itseni vähän laiskana, ja vieläkin ehkä pidän itseäni laiskana, vaikka en oikeasti tiedän kyllä ihan oikeasti, että en sitä missään nimessä ole, kuinka paljon mäkin pystyn hoitamaan asioita kerralla ja millaisia kokonaisuuksia on niin kuin hoitanut. Mutta sitten jotenkin, kun vertaa välillä, taas tulee se vertaa muihin, jotka on niin toimelijoita, ne pitää kodit siistinä ja itsensä kauniina ja niin kuin jaksaa tehdä sitä ja tätä ja tota ja kaikki näyttää hirveän helpolta hoitaa. Ja itse on jotenkin niin semmoinen, tässä on rima, niin mä menen tälleen, tämmöinen ihminen. Niin sitten välillä miettii, että onko mä vaan niin laiska. Mutta sitäkin sitten sai siinä hyvin käsiteltyä. Että ehkä mä oon vaan mukavuudenhaluinen ehkä enemmänkin kuin laiska. Niin, ja siis mä tiedän niin kuin sua seuranneena sekä Instagramissa, että niin kuin, mä muistan, että sä oot aloittanut jostain sieltä poikien äidistä niin kauan aikaa sitten. Mä oon sieltäkin asti nähnyt, kun just tosiaan itsellekin on se 3 poikaa, niin nähnyt sen, että miten paljon sä teet ja miten paljon. Ja se on niin kuin jo itsestään selvää, että kun on monta lasta, niin joutuu tekemään paljon asioita. Se on ihan niin kuin, siltä ei voi, mutta sehän tulee se riittämättömyyden tunne just sen takia, kun tuntuu, että ei voi antaa kaikkea niin kuin, mitä haluaisi antaa, mitä siitä omasta rakkaudestaan haluaisi niille lapsilleen antaa. Kaiken sen hyvän, kaiken sen ajan ja huomion ja niin kuin kaiken mahdollisen, niin siitä tulee se riittämättömyyden tunne, josta tulee se laiskuuden tunne. Ja se on nimenomaan, kun se on tunne eikä todellisuus, se on vaan uskomus, mutta se on se tunne, että vitsi kun mä en riitä, että mä haluaisin antaa enemmän, mun sydän haluaisi antaa enemmän kuin mitä mun kädet riittää antamaan. Niin, ja mun kohdalla se on ehkä niin, että mä oon kyllä antanut lapsille, että mä oon hyvin niin kuin semmoinen suora, että jos mä haluan jotain johonkin sen aikani käyttöön, niin mähän käytän sen sinne. Että mä niin kun olen sitten antanut kyllä lapsille, ja lapsethan on ollut kotona meillä esimerkiksi mahdollisimman pitkään, ja mä oon tehnyt töitä samalla kun lapset on tässä, että mä oon tavallaan maksimoinut koko ajan sen aikani lasten kanssa, mikä on ollut ihan se, mitä mä haluankin, eli on mennyt arvojeni mukaan siinä. Mutta enemmänkin kyse on ehkä sitten kaikesta muusta, että justiinsa, että no mä nyt voin elää kodissa, joka on aivan räjähtänyt, tai saatan katsoa telkkaa koko päivän, että mua ei niin kuin yhtään oikeastaan haittaa, että mulla jää kaikki tekemättä. Niin se on enemmän niin kuin sellaista, tai joku koulutehtävät. Mä teen ne sillä tavalla, että kun koulutehtävät oikeasti pitäisi tehdä puolen vuoden periodissa, niin se on se vika-viikko, niin mä teen kauhealla raivolla ne kaikki, mitkä olisi pitänyt tehdä puolen vuoden aikana. Että mulla ei niin kuin yhtään sellaista, tuntuu monella muulla ihmisellä olevan sellaista jotenkin. Niin, sen mä ehkä koen laiskoudeksi jollain tavalla, mutta siinä just kun oli se hoito, niin hyvin käytiin just läpi sitä niin kuin
sitäkin tunnetta ja että mistä sekin voi tulla sieltä. Niin kuin, että eihän kaikki ihmiset ole samanlaisia. Ei se silti sitä tarkoita, että osa olisi laiskoja, koska ne ei ole samanlaisia. Me ollaan vaan erilaisia ihmisiä ja hoidetaan asiat omalla tyylillämme. Nimenomaan, ja toi on tosi tyypillistä itse asiassa, että musta tuntuu, että se on enemmän tyypillistä se, että hoidetaan niin kuin yhdellä kertaa kaikki, että annetaan niiden kasautua, ja sitten kun se paine kasvaa liian suureksi, niin sitten räjäytetään ja hoidetaan ne kaikki niin kuin hirveällä pimmalla. Mä oon ihan samanlainen, mä teen just saman. Mä en olekaan ikinä ollut semmoinen, että mä jaksaisin silleen säännöllisesti, niin kuin, että no minä siivoan 5 minuuttia joka päivä tai 10 minuuttia joka päivä, vaan sitten mä siivoan niin kuin sen 3 tuntia kerran viikossa tai ei edes kerran viikossa. Että hoitaisi asioita ehkä vähän tasaisemmin, mutta Ehkä. toisaalta sitä omaa luonnettaakaan vastaan taistella niin kauheasti. Joo, ei. Onko Hannelella jotain kysyttävää, ajatuksia? No aina ajatuksia paljon, mutta saako niistä mitään langan päätä kiinni? Mä heti mietin että mä katsoin itse asiassa tänään sellaisen TikTok-videon, siinä oli just niin kuin puhutaan nyt paljon nepsyistä, ja siinä oli sen ADHD-mies töissä. Sitten sen kollega tulee sanoa, että mä tein tämän projektin valmiiksi, ja se oli vaan silleen, mitä? Siihen on kuukausi siihen deadlineen. No mulla oli tässä sitten se toinen, mulla on tässä aikaa energiaa. Sitten se oli ihan silleen, että onko sulla jotain yli-inhimillisiä kykyjä, kun se oli itse ADHD ja se kollega oli niin sanottu normaali. Niin kyllä. Mä kuulen tässä aika paljon sellaista samaa, mitä meissä on. Mä oon itse ainakin diagnosoimaton nepsy, että just sitä ihmen niin puskemista, rimpuilla ja sitten taas sitä välttelyä. Mutta sä kuulostat hyvältä, Jonna, siinä, mitä mä niin ihailen ja otan kyllä tuosta niin kiinni, että sä oot ihan rauhassa sen kaaoksen kanssa, kun mulla taas on sitten, niin tuntuu, että mä oon niin vaikea jotenkin, se niin vaatii se joku tehtävä siellä tekemistä ja sitten mä välttelen sitä, niin se on kuormittavaa. Mutta jos pystyy rauhassa olemaan sille, en tee mitään, katon päivän Netflixiä, kyllä mäkin siellä välillä onnistun. Mutta sitten saattaa olla se syyllisyys siitä, että mun pitäisi olla kuitenkin tolla ja sitten se alkaa semmoiseksi vähän toksiseksi välttelyksi. Mutta toi oli ihaltavaa, että mä voin elää siellä kaaoksen keskellä ja oikeasti sitten ottaa sen ajan, jos se huomio menee johonkin ei niin suorittavaan, vähän semmoiseen niin kuin laiskotteluun. Niin se on helvetin hieno taito osata laiskotella ihan kunnolla ja oikeasti. Koska ei kaikki kyllä osaa, se on ihan totta. Niin, sitten sillä on niin vastakohta se, joka pitää sen kodin siistinä, hoitaa ne kaikki asiat, niin millä hinnalla? Sillä, että se on piiputtaa ehkä korkean toimintakyvyn masennusta sairastava äiti. Puhuu semmoisella kimittävällä äänellä, koska se vaan vetää jo niin ylikierroksilla. Ja siihen me verrataan itseemme, että toi vetää, mutta sitten kannattaa kysyä, kun katsoo sieltä somesta niitä, ketä tahansa ihailee ja kadehtii, että millä hinnalla toi tekee. Voi olla joku semmoinen tosi oikeasti ihminen, joka tasapainossa vetää sen, mutta harva vetää sitä niin kuin sillä lailla sitä kulissia pitää kunnossa ilman, että siinä on joku hinta, että sä jollain tavalla olet uupunut tai syö niin kuin jotain jaksamista. Että sitä on hyvä aina tarkastella, ketä oikeasti kadehtii. Joo, ja se on ihan totta, että meillä kaikillahan on tunteja sama määrä vuorokaudessa. Eihän kellään ole niitä enempää. Ja sitten me valitaan, tätä mäkin olen joskus kirjoittanut blogiini, että lopultahan me valitaan, mihin me halutaan se aikamme käyttää. Ja niin kuin silloin, kun mulla oli esimerkiksi lapset pieniä, niin mä valitsin tosi usein sen, että me lähdettiin poikien kanssa Pulkkamäkeen tai me lähdettiin junalla reissuun tai kaikki muu jäi. Että mä jotenkin niin kuin, sain siitä itse nautintoa paljon enemmän, lapset sai siitä nautintoa paljon enemmän ja sitten se meidän aika kului siihen ja meillä ei sitten ollut koti vaikka tip-top tai ei ollut ehkä aina vimpan päälle ruuat tai muuta, että sitten oli niitä arvovalintoja, mutta tavallaan se, että ne tunnit on kaikilla kuitenkin samat, eihän toisilla voi olla enempää tunteja, että he pystyisivät niinku, vaan venyttämään sitä vuorokautta pidemmälle ja tekee paljon enemmän kaikkea kuin muut. Se on just näin, ja jotkut taas esimerkiksi nipistelee niitä tunteja vaikka nukkumisesta, joka sitten taas joka alkaa olla sitä, että polttaa sitä kynttilää molemmista päissä, ei ole koskaan. Todella moni äiti mun mielestä nipistää omasta hyvinvoinnista, esimerkiksi omasta liikunnasta tai terveyden ylläpidosta tai parisuhteesta. Ja sitten kun sä oot parisuhteessa, niin kyllähän siitäkin nyt pitäisi huolta pitää ihan yhtä lailla kuin kaikesta muusta. Se on just näin. Tämä onkin hyvä aasinsilta ruveta keskustelemaan tätä äitiysasiaa tähän ja jatkaa aiheesta. Niin
kerrotko vähän että kuka sä oot? Mikä on tää sun juttu ja just tästä sun poikien äitien matkasta? Niin, no silleen hauska hetki tästä lähteä puhumaan, koska nythän mä oon itse poikien äideissä vähän niin kuin tavallaan tieni päässä. Eli mä oon perustanut aikanaan poikien äidit 2015, kun pojat oli tosi pieniä. Ja se lähti oikeastaan ihan siitä, että ulkomaalaisia sivustoja vastaavia löytyi aika paljon. Ja mä sain niistä ihan hirveästi vertaistukea, semmoista niin kuin hyvän mielen vertaistukea perheiltä, joilla oli paljon poikia. Ja sitten mä ajattelin, että miksei tämmöistä nyt voisi olla Suomessakin. Ja sitten perustin sen, ja sinnehän tuli sitten kulovalkean lailla ihmisiä, ja se räjähti käsiin. No nyttemmin, mennään jo vuodessa 2023, niin nyt se on ehkä enemmän semmoinen perhemedia, ja siellä on tyttöjen äitejä ja poikien isiä ja mummoja ja pappoja, että se ei ole enää ehkä se, mihin se ihan alun perin niin kuin luotiin, mutta yhtä kaikki edelleen halutaan antaa vertaistukea, ja on siellä siis todellakin niin kuin yksi perustajista. Ja ollut mukana siitä alusta asti 2017 se sitten niin kuin ihan tehtiin yritykseksi. Mutta nyt tosiaan, kun pojat on niin isoja, mä en ole enää vuosiin saanut kuvata heitä. Hei Anna, tietenkään ihan ymmärrettävää. Eikä ole oikein sanottavaa, jos teillä oli myös teinilapsia, tiedätte, että eihän niitä nyt edes näy. Joo, kavereilla tai huoneissa. Että ei mulla tavallaan tapahdu arjessa enää mitään kirjoitettavaa, että mä voisin niin kuin ammentaa sitä vertaistukea ja ideaa sinne ryhmään, niin tässä vaiheessa on jo siirrytty siihen, että meillä on siellä sisällöntuottajat, nuorempia äitejä pienempien lasten kanssa, ja itse on sitten enemmän ollut siellä talouspuolella enää niin kuin hoitanut niin kuin tavallaan sitä niin kuin taustapuolta, mutta että sieltä olen lähtöisin. Niin kuin, ja onhan mulla oma Instagram toki edelleen, blogin lopetan nyt vuodenvaihteessa. Että se on niin kuin sellainen ensimmäinen askel uuteen elämään. Wow. No, mitäs sitten? Onko sulla niin kuin seuraavat stepit? Niin. Sen kun tietäisi, mitä sitten. Mä oon Viittavalle valmis kulttuurituottaja, eli olen tässä niin opiskellutkin samalla vähän kaikenlaista koko aika, niin laiska kuin olen. Niin. Ja jotain pitäisi nyt kehitellä, että millä sitä sitten saisi leipää pöytää tulevaisuudessa. Kaikki on vielä auki. Mutta se on itse asiassa hirmu ihana tila, vaikka se saattaa hetkittäin tuntua niin kuin pelottavaltakin. Tiedän itse siinä samassa tilanteessa useampaankin kertaa olleeni, niin se on silti semmoinen kutkuttava tila, kun ei tiedä, että mitä sieltä tulee, mutta sen voi luvata, että sieltä taatusti tulee jotain tosi upeata vielä. Joo, siihen se pitää uskoa, ei se muuten ainakaan toteudu. Just näin. Mitä olit sanomassa, Hannele? Että jos joku haluaa katsoa sivua, niin se on www.poikienäidit.fi. Joo, ja hyvältä näyttää. Mäkin olen muuten kulttuurituottaja, niin hauska, kun susta on tulossa. Kyllä kulttuurituottajana tekemistä keksii. Joo, mä en ehkä sillä tavalla nyt koulun aikana on huomannut, että se ehkä nyt tuottaminen on ihan tapahtumatuottaminen kyllä ihan kiinnostavaa, mutta enemmän mä lähdin sinne kouluun hakemaan niin kuin korkeakoulututkintoa, kun mulla ei ollut sellaista. Että se oli semmoinen, niin kuin, että nyt pitää semmoinen hankkia tai ei pääse ikinä mihinkään töihin, jos vielä työhakuun joutuu tässä elämässä. Etköhän sä noilla meriteillä saa ihan vaikka mitä. Kun me äideistä oli ajatus puhua, niin tai äitiydestä ylipäätään, niin miten sä näet sun äitiyden silloin 10 vuotta sitten? Eikö sullakin ole melkein 20-vuotiaita vanhimmat jo? 18 täyttää vanhin. Niin, melkein siellä 20 tienoilla joo. Eli melkein 20 vuotta on jo siitä pikkuvauva-ajasta ensimmäisen kanssa, niin kun, miten sä näet, että mitä se on muuttunut? Miten on jaksaminen muuttunut ja se dynamiikka, niin kuin sanoit, että teinien kanssa, no se on vähän silleen, että no ai tossa se tuli ja ai tonne se meni ja sitten se olikin siinä. Siis tosi paljon muuttunut ja mulla oli vielä siinä mielessä osu aikaisempi arvio tästä nepsy-jutusta aika oikeaan, että minulla varmaan myös sellainen tosiaan on. En ole koskaan asiaa sen enempää lähtenyt tutkimaan eikä tarvikaan, pärjään asian kanssa oikein hyvin.
mutta myös yhdellä lapsistani on sitten ADHD. Ja hänen kanssa erityisesti, kun olivat pieniä, niin oli tietysti tosi haastavaa ja raskastakin välillä, mutta pärjäsin. Minähän pärjäsin. Ja apua en pyytänyt, enkä kauheasti kyllä saanutkaan. Ja sitä on joskus miettinyt myöhemmin, menee ehkä vähän tuohon sun kysymyksen, mutta palaan siihen, että olisi ollut aika paljon kivempi saada sitä apua enemmän kuitenkin, vaikka ei sitä ehkä osannut pyytää. Että tavallaan aika harmi, että me ihmiset autetaan herkästi vain niitä, ketkä ikään kuin kerjää apua. Totta kai heitäkin pitää auttaa, mutta pitäisikö meidän välillä kysyä myös niiltä, jotka näyttää siltä, että ne kyllä jaksaa ja ne kyllä pystyy ja kyllä ne kantaa mitä vaan harteilla, niin pitäisikö niiltäkin ihmisiltä joskus kysyä, että tarvisitko apua, voisinko auttaa, haluatko vaikka nukkua päiväunet ja mä vien sun lapset tuonne puistoon tai jotain, että se ehkä harmittaa, että semmoista niin kuin apua ei koskaan ollut. Meillä on toki ollut hyvin tasa-arvoinen parisuhde, eli olemme hoitaneet lapset ihan tasaisesti miehen kanssa, mikä on tietysti helpottanut, eikä niin monta lasta osannut tehdäkään, jos ei olisi ollut noin osallistuva mies. Missään nimessä ei olisi jaksanut. Mutta sehän oli fyysisesti raskasta, se lasten pikkulapsiaika. Ja nyt sitten kun on isoja, mulla on siis todella helpot teinit, että ei voi kyllä puhua mistään raskaudesta enää nykyään. Meillä on ihan maailman helpointa tällä hetkellä, mutta onhan se silti henkisesti aivan erilaista, kun lapsi lähtee illalla ulos, se jännitys, tuleeko se takaisin ja kaikki, niin sehän on ihan uutta. Sitähän ei niiden pienten lasten kanssa, ne oli aina siinä ja sä hallitsit sen, missä ne lapset on ja mitä niille käy, mutta nyt ne on omillaan. Meilläkin asuu esikoinen 2 kuukautta ulkomailla, niin olihan se aika jännää aikaa. Kuulostaa hirmututulta, samaistun kyllä kaikkeen. Se on justi, että niin kun pienet lapset, erilaiset murheet ja isot lapset sitten on taas niin kun eri. Että se on just se fyysinen rasitus, fyysiset murheet ja sitten isojen kanssa ne henkiset murheet ja niin kun pelko ja huolehtiminen, että kuinka he pärjää ja kuinka olen. Ja sitten sekin, että olenko kasvattanut hänestä nyt tarpeeksi itsenäisen ja pärjäävän ja niin kuin paljon tulee näitä, että oma kakkonen kanssa toinen poika täyttää 19 itse asiassa ja vanhin on jo omillaan nyt asunut 3 vuotta, on nyt 22, niin ja seuraava sitten tulee perästä, täyttää ensi vuonna 18, niin on ne kyllä aivan erilaista ja siinä on kyllä täytyy tehdä tietynlainen surutyö myöskin, koska kyllä se napanuoran venyminen myös sattuu äitiin. Kyllä, ja tässä tilanteessa mun mielestä korostuu se, että on hyvä, että sitä parisuhdetta on myös vaalinut koko sen pikkulapsiajan ja koko sen niin kuin, tavallaan arjen ajan, koska sitten kun ne lapset muuttaa omilleen, niin mitä jää jäljelle, jos se parisuhde on tavallaan jo niin kauan, että jos ne ihmiset on jo erkaantunut, niin se on ihan ymmärrettävää, että siinä tilanteessa on aika kova kriisi, että mitä tehdään. Mutta sitten kun sitä on vaalinut koko ajan, niin sähän jäät sen hyvän kumppanin kanssa sinne, niin sitten löytyy sitten paljon hyvääkin, että nyt on aikaa parisuhteelle taas enemmän ja muuta. Et toki meillä nyt on tuohon vielä aikaa, pienihan on vasta 10, mutta niin kuin sanoin, että meillä on siellä ne vanhimmat lapset ollut tosi vilkkaita, niin heidän tavallaan kasvaminen on helpottanut sitä arkea niin paljon. Meidän pienin on sitten taas aivan erilainen, hän on aika rauhallinen, niin ei se ole ollut ollenkaan niin. Hänen pikkulapsiaika meni jotenkin ihan huomaamatta. Haluatko Hannele kommentoida, miten se sun oma äitiys on näyttäytyy erilaisena pitkän ikäeron kanssa? Mä jotenkin tässä peilinä mä huomaan, että mun tekee mieli niin nostaa tämmöisiä asioita, niin kuin Jonna sanoi, että kun tämä korkean toimintakyvyn äidit, jotka jaksaa vaikka just tinkii sit omasta hyvinvoinnista. Niitähän on tosi paljon meillä, varsinkin täällä, just kun ei ole sitä yhteisöllisyyttä ja on se tarve vetästä ne maskit päälle ja esittää, että kyllä mä jaksan pärjää, koska ja se on niin vaikea itsellekään myöntää, että en mä oikeastaan jaksa pärjää, koska se, että sä romahtasit, on niinku pelottavinta ikinä. Ja joskus se romahtaminen, tai siis usein se romahtaminen on kuitenkin parasta ikinä, mutta me niinku ikään kuin kellutetaan sitä, jaksaa, mutta sitten hajoaa kuitenkin koko ajan siellä niin taustalla, kunnes romahtaa väistämättä jossain vaiheessa, tai tulee joku sairaus. Niin just tämä niin hirveän hyvä pointti se, että
kun sä näet sen jaksavan ihmisen, on se äiti tai kuka tahansa, niin sä kysyt siltäkin, että tarvitsee jotain, vaikka sulla tulee ekana ajatus. Sehän toi tarvii mitään, sehän pärjää, sehän vetää vaikka tämän plus 10 kertaa niin kuin enemmän taakkaa, niin kuin, koska ne halutaan antaa se kuva. Mä oon ihan se sama ihminen ollut ainakin, toivottavasti en ole enää, täytyy tarkastella. Että se, että joo, että toikin hyvä, että kun me oletetaan ja tulkitaan niin paljon toisen tekemistä käytöksistä sen some-feedin myötä tai mitä se kertoo itsestä, niin oikeasti kuunnella ja kysy se, vaikka siinä ei ole mitään järkeä siinä kysymyksessä. Toi oli tosi tärkeä pointti. Mitä sä tarvit? Miten sä jaksat? Miten sä oikeasti jaksat? Kun se hyvin menee, miten sä oikeasti jaksat? Niin, ja sitten se on vähän ehkä ympäripyörä kysymyskin, että pärjääkö? No pärjään, kun mun on pakko pärjätä. Niin. Että tavallaan ihan siitä olekaan kyse, että sun tarvii olla se niin kuin sohvan nurkassa kyhnöttävä, itkevä ihminen ennen kuin sua niin kuin autetaan. Että voisihan sitä paljon aikaisemmin, ja sitten mistä just puhuitte tekin tuossa, että jotenkin se yhteisöllisyys, äitien niin kuin sellainen, ja yleensäkin niin kuin ihmisten. Musta tuntuu, että mitään yhteisöllisyyttä ei kauheasti enää ole. Ihmiset ei halua edes auttaa toisiansa. Ne haluaa mieluummin niin kuin just näyttää siltä, että minulla menee hienosti, mutta niin kuin, se on jotenkin, tämä on mennyt hirveän jotenkin erikoiseksi nyt tämä maailma minun mielestä. Että semmoista yhteisöllisyyttä ei enää ihan samalla lailla ole ehkä kuin joskus aikanaan ollut. En tiedä, liittyykö tuohon someen, mihin se liittyy. Mä näen, että se on aika paljon justiin siitä, että kun somessa tulee sitä vertailua niin paljon, että ihmiset on sitä mieltä, että kun toilla kaikilla menee niin hirveän hyvin, niin pakko munnokin on niin kuin näyttää parasta. Että miten kun kaikilla muilla menee. Kaikilla muilla. Naapurilla on mersu pihassa ja sillä on 2 lasta ja kultainen noutaja ja kaikki on niin ihanasti ja aina ne on niin hymyileväisiä ja lapset on niin hyvin puettuja ja niin kuin vimpan päälle vaatteissa. Että kaikki on niin ihanasti ja muuta. Ja sitten niin kuin, parisuhdekin on niin kuin ruusuilla kävelis. Ja niin kuin siis, että ihmiset luo semmoisen kuvan jo pienestä niin kuin vilaukselta, kun ne pysähtyisi katsomaan sitä, että hei, että katso sen äidin silmiin, siellä on hirveä suru, siellä on hirveä väsymys, katso sitä isää, se vetää siellä hampaat tiukalla, niin kuin, kyllä minä, niin, ja lapset on silleen, että, niin kuin, että uskallaks mä nyt liikkuu, kun vanhemmat kohta muuten räjähtää, että mä oon tehnyt taas jotain väärin, että tämä on niin kuin, se valheellinen niin kuin kuva siitä, että muilla menee aina paremmin kuin mulla, niin se on niin suuri, mutta mä sanon, että mä oon niin paljon niin kuin tutkinut, katsonut ja kuunnellut ihmisiä ja asiakkaita ja muuta, että sellaista ei ole oikeasti olemassakaan. Että niilläkin, joilla, niin kuin, melkein niillä, joilla on eniten sitä kiiltokuvaa, niin on eniten sitä surua ja yksinäisyyttä. Joo, siis ja sehän on ihan fakta, ja itsekin kun on tuolla somemaailmassa kuitenkin nähnyt, niin kuin, mitä se on se somevaikuttajien esimerkiksi niin kuin totuus, ja mikä se on sitten se somerooli, niin siellä on hurjia niin kuin harppauksia siitä, mitä oikeasti ollaan ja mitä siellä esitetään. Että, enkä mä tiedä, tekeekö sitä kaikki niin kuin mitenkään edes tahalla ja tietoisesti, mutta siis ihmisillä on ihan 2 roolia, että niitä ei tunnista edes samoiksi ihmiseksi oikeassa maailmassa kuin mitä ne antaa siellä somessa itsestään. Voi olla niin kuin sosiaalisessa mediassa semmoinen hauskuttaja ja niin kuin hirveän hyvää läppää ja hauskaa ja niin kuin ilosta ja onnellista, ja oikeasti onkin ihan semmoinen murjottava niin kuin ankeuttaja. Et se on niin kuin ihan käsittämätön se ero, mikä niissä ihmisissä saattaa olla. Tai tosi rohkea ja räiskyvä. Sitten oikeassa elämässä onkin tosi ujo ja sulkeutunut. Mä oon nähnyt tällaisia ihan oikeasti. Eli tämä ei olisi mitenkään liioiteltu esimerkki. Ei todellakaan ole. Mä tiedän kanssa, ja jos me katsotaan ihan niin kuin julkisesimerkkejä, joista me tiedetään, että niin kuin Robbie Williams, joka otti elävän tehtäväkseen viihdyttää ja hauskuttaa ihmisiä, oli tosi suuri koomikko ja muuta, ja niin kuin kansa rakasti sitä ja näin, ja sitten hän teki itsemurhan masennuksen ja yksinäisyyden takia. Niin. Tämä on, niin kuin, tämä on niin kuin todellisuus, tämä on se todellisuus, ja tämä ei todellakaan, hän ei ollut niin kuin edes ainut. Meillä on vaikka kuinka paljon näitä niin kuin tapauksia, jotka on niin kuin ihan samaan päätyneet. Useasti just se suurin koomikko on se, joka peittää sitä omaa suruaan niin kuin sillä, että se vetää kaikki vitsiksi ja nauruksi. Kyllä. Mutta se pitää kyllä on sellainen defenssi, että nimenomaan, että halutaan näyttää se kuori. Ja mäkin mietin tuossa somekulttuurissa, se vähän niin kuin ajaa siihen, se on vähän niin kuin väistämätöntä, että se on semmoinen
pakko niin kuin näyttää sitä, koska just se niin kuin muut. Ja sitten nyt on ihan ollut, kyllähän me aina kaikki löydetään myös ne, jotka on sitten autenttisia, niin sitten alkaa näkee enemmän niitä, että jotka kertoo rehellisesti myös siitä, että mä oon tämmöinen sometyyppi, mutta tässä on myös mun niin kuin todellisuutta, että semmoiset vetää tosi paljon puoleensa, jotka rehellisesti näyttää kaikki puolet, niin kuin ystävinä ja ihmisinäkin, eihän me haluta olla semmoisen kanssa, joka esittäisi koko ajan jotain muuta kuin on. Että kyllä semmoinen ihminen vetää tosi paljon puoleensa, ja kuka uskaltaa sanoa, että mä oon ihan hajalla tänään, mutta silti mulla menee hyvin vaikka 3 minuutin päästä, kun tämä kiva juttu. Että se on niinku, sitä molemmat puolet kaikissa. On, ja kyllähän siis ei niin tietenkään somea voi vaan haukkua. Että onhan siellä paljon hyvää, ja esimerkiksi poikien äidit-yhteisönkin ajatus on koko aika ollut se semmoinen niin kuin hyvän eteenpäin vieminen. Mä itse silloin, kun mulla on siis 4 poikaa, ja sitten kun ne oli pieniä, niin se negatiivisten kommenttien määrä oli niin järkyttävä, että siitä varmaan alkoi se, niin kun välillä joku on kyseenalaistanut vieläkin ihan tuolla mediassa asti sitä, että miksi joku poikien äidit, että miksi pitää niin kuin identifoitua poikien äidiksi, niin se juontaa juurensa ihan sieltä asti, kun niitä poikia syntyy, niin kaikki kommentoi siitä jotain inhottavaa. Että se, tavallaan, että vaikka et sä ottaisi sitä roolia itse, että sä olet erityisesti poikien äiti, niin sut tuupataan siihen rooliin. Se niin kuin ikään kuin työnnetään suhun se rooli, että sulla on nyt noita pelkkiä poikia, että kyllä sulla on rankkaa, kyllä on kamalaa, kun sä et saanut tytärtä, ja onpa niin kuin säälittävää, että sun mies ei voi tehdä sulle tytärtä. Ja sitten kun sitä sulle syötetään, niin sittenhän sulla on ihmisenä 2 vaihtoehtoa. Joko sä muserrut semmoiseksi pieneksi niin kuin kirpuksi ja hyväksyt sen, että sulle on annettu tällainen rooli, tai sitten sä nousit sen yläpuolelle ja toteat, että okei, no mä oon poikien äiti sitten, ja muuta tää on kivaa, tiedätkö, että tavallaan me haluttiin siellä yhteisössä just tuoda niin semmoista positiivista, siinä ei mitään pahaa olla pelkkien poikien äiti, tai ei pojat ole pahoja, tai poikien äitiys ei ole huono asia, niin sit siitä on kuitenkin tullut kritiikkiä tosiaan myöhemmin, että miksi pitää niin kauheasti niin ylistää sitä poikien äitiyttä, vaikka sen takana on tämmöinen ikään kuin suru siitä, miten ihmiset on kohdellut, niin sitä ei jotenkin niin kuin nähdä. Mutta nykyaikana on tietysti tosi vaikea, vaikka yrität kuinka positiivisen kautta, niin aina tulee se vastakkainasettelu ja tulee sitä eripuraa ja niin kuin halutaan tahallaan ymmärtää väärin. Ja sitä nyt valitettavasti nykyaikana tapahtuu tosi paljon. Niin toi kuulostaa, ja mä tunnenkin sen, että miten suuri suru tavallaan tuossa on ollut, koska se niin kun, tavallaan se taivaan lahja, minkä sä oot saanut, ne lapset, niin sit siitä tehdään tollanen niin kuin peikko, tai että se olisi jotenkin huono. Et miten se sukupuoli siinä lapsessa määrittää sen, että onko se oikea tai väärä tai huono tai hyvä. Mutta sehän kertoo vaan, että ihmisillä on, ja totta kai toivoa voi, en mä sitäkään sano, että toiveetkaan on vääriä, että ihmisethän saa toivoa tyttöjä, poikia tai mitä tahansa, ja niin kuin siitä voi ihan oikeasti tuntea myös itsekin jonkinlaista niin kuin surua, ja sekään ei ole väärin, mutta se on kyllä pääasiassa yhteiskunnan ja ulkopuolisten luomaa painetta, mikä siellä painaa. Me ollaan tästä juteltu tosi paljon tuolla yhteisössä äitien kanssa, jotka on kokenut samaa, ja lähes kaikki, melkein 99% sanoo, että se paine tulee ulkopuolelta siihen, että nyt seuraavan pitää olla tyttö, seuraavan pitää olla tyttö. Ja sitten kun sitä painetta vaan tuupataan niin paljon, niin sitä alkaa itsekin vähän uskoa siihen, että kai sen seuraavan pitää sitten olla tyttö, tai mä oon jotenkin kauhean epäonnistunut äitinä, jos nyt ei tule seuraavaksi tyttöä. Niin se... Joo, ja siis toi suru justiin, niin kuin mä sanoin, että se tuntuu niin surulliselta tavallaan justiin se, että miten tätä niin kuin käytetään tavallaan lyömäaseena, kun mä silloin, kun mun olisiko ollut toisiksi nuorin tyttö syntyi, tai siis nuorin tyttö, mutta toisiksi nuorin lapsi, niin siinä samassa ryhmässä sitten oli Facebook-yhteisö, missä oli samaan aikaan raskaana olevia äitejä, jotka samassa kuussa näitä, niin kuin tiedät, marraskuiset, lokakuiset, niin edespäin. Ja siinä silloin oli yksi äiti, jolla oli siinä vaiheessa se, olisiko sillä ollut 4 tai 5 tyttöä. Ja seuraava lapsi tulossa, ja siitä tiedettiin, että sekin on tyttö. Ja tämä oli ihan sama juttu, että hän kuuli tosi paljon siitä, että no niin kyllä, että kai sä vielä teet sitten, että sä saat sen pojan. Ja mä tiedän, mä en ollut sit siellä, mä sieltä poistuin sieltä ryhmästä sitten aikanaan jossain vaiheessa, mutta mä muistan, että
sen verran tiedän, että hän vielä sit sen jälkeen niin kun rupesi odottaa uudestaan taas tyttöä, että hänellä oli sitten joku 7 tyttöä. Ja se on ihan sama, että niin tai näin, niin aina on niin kuin huono. Että sittenhän se on just, että no ei tule sitä suvun jatkajaa, kun ei ole sitä poikaa. Ei ole sitä, joka sukunimeä sitten kantaa ja jatkaa, että kun suku kuolee. Että tämä on niin kuin tosi niin kuin mielenvikasta tämä ihmisten ajattelu ja yhteiskunnan luomat ajatukset, miten pitäisi asioiden olla. Joo, ja sen takia niistä sitten pitääkin tietysti puhua, mutta semmoisessa hyvässä hengessä. Mutta se on tietysti harmi, että sitten on ihmisiä, jotka tahallaan yrittää vääntää sen keskustelun niin ikäväksi, vaikkei se sitä ole, ja meitäkin on niin kuin yhteisönä yritetty canceloida ihan puhtaasti sillä, että kun tuo nimi on noin tuommoinen kienäidit, niin vähän harmi, ettei sitten tutustuta siihen toimintaan, eikä siihen, että kuinka paljon hyvää se tuo ihmisille, vaan takerrutaan johonkin lillukan varsiin tavallaan. Se on se asenne just, mikä on jo lähtökohtaisesti, ja sitten mehän löydetään sitä, mitä me etsitään. Että kun me halutaan todistaa itsellemme oikeaksi se, että tämä on huono juttu. Mutta sitähän se on tämä maailma täällä. Mä mietin tuossa, kun mä oon ollut itse, esikoinen on poika, ja mulla oli vain 1 lapsi, niin voiko olla sitten, niin kun mä en ole kokenut tällaista poikien äiti syrjintää, niin olisiko se sitten jotenkin puhutte, että jos niitä tulee useampi, niin siinä tulee se ongelma. Joo, se liittyy ehdottomasti siihen, joo. Että sitten kun sulla on 2 poikaa, niin sen jälkeen se oikeastaan saattaa alkaa. Eikä sitä tietenkään kaikki ole kokenut. Ei nyt pidä puhua niin kuin kaikkien poikien äitien puolesta, mutta siellä on kyllä paljon niitä, jotka on sitä kokenut. Joo, mutta se vaatii sen, että sulla on ehkä useampi. Ja sitten myös sen, että ne on niin kuin vain niitä poikia. Sitten perheet, missä on sekä että, vaikka siellä olisi 2 poikaa, sitten 2 tyttöä, 2 poikaa, niin eihän ne tietenkään mitään kommentteja saa niistä pojista enää. Kun siellä on se yksikin tyttö välissä, niin se helpottaa niin kuin muiden ihmisten asennetta jostain syystä. Tämä on tosi mielenkiintoista, kun itsekin nähnyt monenlaista eka kertaa, kun mä kuulen tällaisesta. Ja just tämä näkökulma juttu on niin mahtava, kun mullakin on, mä olen täysyksinhuoltaja esikoiseni kanssa, niin mulla on taas ihan erilaisia tarinoita kerrottavana, ihan erilaista ulkopuolisuuden tunnetta tai erilaista niin kuin, kriisiä siellä sitten. Mutta toikin oli tosi hyvä, piti palata takaisin, koska se oli tärkeä pointata se, kun sanoit, että on hyvä pitää parisuhteesta huolta, että sitten kun ne lapset lähtee, että sulle jää jotakin, niin mulla tuli heti se vahva se, että kun mulla ei ole ollut sitä, kun mun lapsi kasvoi teiniksi, että se lapsi tyhjä syli oli jo siinä vaiheessa, kun sitä lasta ei enää ollut, kun teini alkoi menee omia teitä, ja mulla oli tosi paljon omaa aikaa, niin mulla taas on just siihen se kans kommentti, että sen lisäksi, jos on parisuhde, niin pitää huolta se, että sulla on sut itse sit, kun ne lapset lähtee, koska et sä et ole hukas, mitä mä sitten, ja sitten mä kerron niihin lapsiin, kun ne aikuisia sitä tarinaa kuulee, monet, että alkaa roikkua niissä tai vaatii niitä lapsenlapsia, täytä mun tyhjöä, että jotenkin pitää sen oman elämänsä itselleen kiinnostavana tavalla tai toisella itsestä huolta, se on se tärkeä. Itsestä ja parisuhteesta ja siitä, mitä sulla on. Toi on ihan totta, koska itsehän me ollaan se, kenen kanssa me eletään koko meidän elämä. Mikään muuhan ei ole varmaa. Että meidän kokonainen elämä menee ainakin meidän kanssa. Niin toi on ihan tosi hyvä pointti, minkä sanoit, että tavallaan se, että sulla on itses kanssa ja sulla on harrastuksia ja sulla on mielenkiinnon kohteita ja sulla on niin kuin kiva elämä, niin se on kaikista tärkeintä, koska eihän me ikinä, lapset on laina, ja parisuhteesta ei koskaan tiedä, että tavallaan se, että meidän pitää olla tosi sinut sen oman elämämme kanssa, koska voi olla, että me eletään myös yksin, sitähän ei koskaan tiedä. Niin, kun ei tiedä, että mitä jos toisille sattuu jotain. Esimerkiksi, niin. Että vaikka parisuhde olisi hyvä, mutta toisille sattuu jotain, kun tämä maailma on tämmöinen, niin meidän on menty sen säännöillä tavallaan. Pakko sanoa vielä tuohon, tuli mieleen, niin kun, koska koskettaa itseä, niin että vaikka sitten on useampaa tai molempia sukupuolia, mutta useampi lapsi. Että mulla on 5 ja mun ystävällä on 6. Ja sitten kun me esimerkiksi matkustettiin yhdessä ja meillä oli yhteensä 11 lasta, niin voit kanssa kuvitella ne kommentit ja Kyllä. Risteilyllä hissin ovet aukeaa tälleen näin, ja sieltä menee, no niin, 1, 2, 3, 4, 5, onko kaikki mukana, Santeri, Petteri, Pirkko, nyt meni, joo, okei, hei nyt, missä yksi on? Ai tuolla se on, että sekin, niin kuin, että meidän piti aina niin kuin laskemalla katsoa, että kaikki on paikalla, koska
Mutta ei sulla ole käynyt niin kuin yksin kotona, että joku olisi hävinnyt. Ei ole sentään käynyt, mutta on niitä niinku semmoisia sekunnin pätkiä ollut silleen, että hetkonen tulee aina semmoinen niinku tunne, että onkohan tässä nyt kaikki. Ja sitten Joo. kun se ei enää muista, niinku kapasiteettia ei muista niinku, individualisoimaan niinku kaikkia 11, niin sitten oli pakko justi ottaa pääluku, että hei, nyt katsotaan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Joo, Ja se ja oli kyllä hauska. totta, että kommenttejahan nyt voi saada mistä vaan, että ei se todellakaan ole niin kuin ainoa asia, mistä voi saada kommentteja, että onko lapset samaa sukupuolta. Et enemmänkin siinä on varmaan myös se, että millaisia tuntemuksia itse on kokenut sitä ennen, että jos on vaikka ollut jotain pettymystä siihen sukupuoleen ja sitten niitä kommentteja satelee, niin se vaan niin kuin kasvaa se vyyhti. Et kyllähän niin kuin mä esimerkiksi huomasin, että sitten kun pääsi niiden omien ajatusten kanssa sinuiksi, ja niin kuin alkoi olla niin kuin aivan fiiliksissä siitä, että vitsi, mulla on niin hieno katras, nämä on niin kuin hauskoja, että nämä on 4 ja lähekkäin ja poikia, että niistä tulee varmaan niin kuin ihan parhaat kaverit. Ja sitten kun siihen pääsi siihen niin kuin hyvään moodiin itse, niin niitä kommentteja tuli edelleen, mutta niihin ei enää, niin kuin, ne ei enää, sä et enää trikkaröitynyt niistä, vaan ne meni vaan ohi. Sitten niistä ei enää välittänyt. Et kyllähän se toki vaatii myös sen, että se ihminen, kelle kommentoidaan, niin sillä on jollain tavalla herkkä tila niiden kommenttejen kanssa. Se on ihan selviö. Mutta kun me ei tiedetä aina ehkä siitä ihmisestä, että mitä se on kokenut, onko se vaikka joka siellä ryhmässä oli, että jos hän on tosi kovasti toivonut poikaa ja sitten niitä kommentteja tulee, niin ihan varmaan ne sattuu ne kommentit. Ja tulee, että enemmän tarvitsisi sitä tsemppiä, että ihanaa. Sen takia mä käyn aina, vaan missä tahansa alustoilla, jos joku kertoo, että 4. tyttö tulossa tai 5. poika tulossa, niin mä käyn aina onnittelemaan, että vähän hienoa, ihanaa, että onpa kiva, että saatte tuommoisen kivan tiimin, koska mä tiedän, että niitä kommentteja ihan hirveän usein tuu, niin mä haluan olla se, joka tsemppaa. Ihan loistavaa, aivan mahtavaa. Joo, mä otan ton kanssa. Ota, se kuule voi piristää jonkun ihmisen päivää todella paljon. Hyvä, joo. Loistava kommentti kyllä. Oliko Hannelella jotain ajatuksia? Ei. Lähtikohan? Tyhjä hetki. Hei, joka ikisessä podcastissa tulee yksi tyhjä hetki. Se on jännä, mutta mä oon huomannut, että se on käytännössä jokaisessa, jommalla kummalla vähintään tulee se, niin kuin, että puheenvuoro siirtyy itselle ja sitten tulee se, että ihan totaali blackout. Mulla kyllä riittää aina puhuttavaa, mutta laitatte sitten stopin, kun mä täällä selitän kaikkea omiani. Ei, se on hyvä. Se on hyvä, että on puhuttavaa. Sitä vartenhan tätä podcastia pidetään, että ei ole pelkästään tyhjiä hetkiä. Mutta puhutaan tästä äitien väsymyksestä nyt vähän. Me ollaan Hannelen kanssa tammikuun alussa nimenomaan äidille suunnattua ihan oikeastaan kiitos sun, niin kuin, miten sanoo, innoittamana. Siis siinä tässä, että ihan siitä, että sä olet äiti, ei siitä, että sä olet väsynyt ollut tai muuta, niin haluttiin tehdä tämmöinen, toki siis meidän omankin väsymyksen ja koettujen uupumusten ja kaikkien tällaisten, ja tiedetään, että miten paljon sitä on niin kuin äideillä, niin tämmöinen kurssi, missä on äideille tarkoitettuja, niin kun, että etsitään niitä syitä, katsotaan vähän, että minkä takia se elämä on raskasta, miksi se tuntuu raskalta, mikä siellä on pielessä, mikä pystyy yleensä korjaamaan, kun suuntaa vähän uudestaan sitä arkea johonkin toiseen suuntaan. Ja sitten myös sellaisia työkaluja, millä pystyy niin kuin sitä hermostoa esimerkiksi rauhoittamaan niin kuin niissä pienillä kikoilla ja tämmöistä, että se jaksaminen on parempaa, koska se on meillä se tärkein, kun lasten kanssa eritoten meidän hermosto menee ylikierroksille, koska sitä on niin paljon sitä ääntä, siellä on sitä kosketusta, siellä on sitä menoa ja meininkiä niin paljon, niin se on se, mikä ylivirittää meitä ja se yleensä saa myös meidät uupumaan. Niin me ollaan haluttu tämmöinen äidille tarkoitettu kurssi nyt sitten järjestää, joka tammikuussa alkaa, niin voitaisiin sananen vaihtaa tästä väsymisestä. Ja jos sulla on jotain, niin kun muistat sieltä niin kun pikkulapsivaiheesta, kun sullakin on 4 lasta, jotka on kuitenkin suhteellisen pienellä aikavälillä tullut, niin siellä on tosissaan sitä hulinaa ollut ja väsymystäkin, niin miten sä näet sen väsymyksen ja uupumuksen niin kun
siitä pikkulapsiarjesta. No, mun pitää kyllä nyt rehellisesti sanoa, että mä en ole ehkä kokenut väsymystä ja uupumusta oikein. Että mä jotenkin vaan puskin sen läpi. Ei se, että mulla ei kyllä varmaan ollut siellä niiden pikkulapsi aikana oikeastaan semmoista uupumusta, mitä tässä ehkä tarkoitetaan. Sille ei ollut tilaa. Niin kuin mä sanoin, että mä oon vaan puskenut sen läpi. Ei sille väsymykselle ollut tilaa. Plus meidän lapset on kyllä nukkunut hyvin, mikä on tietysti varmaan helpottanut tosi paljon sitä pikkulapsiaikaa, että vaikka se arki oli hektistä heidän kanssaan ja he oli tosi vilkkaita ja meneviä, mutta sitten kuitenkin he nukkuivat aina tosi hyvät yöunet, että sai itsekin nukkua, niin se on varmaan pelastanut paljon. Et mä nyt nostan hattua äideille, jotka valvoo paljon, siihen musta ei varmaan olisi itsestäni, että on kyllä niin persotolle unelle. Mutta sitten se ehkä tuli jälkikäteen. Että sitten kun ne lapset kasvoi isoksi ja se helpotti se fyysinen ja se pikkulapsiarjen semmoinen hälinä ja muu, niin mä huomaan, että ensinnäkin tosi jännä. Mä oon aina ollut semmoinen suurperheihminen. Mä oon aina halunnut suurperheen ja tykkään lasten äänestä ja hälystä ja rakastan sellaista, että on elämää ympärillä edelleenkin, mutta mä en esimerkiksi, kun mä menen kylään ystäville, joilla on pieniä lapsia, niin mä en pysty olemaan siellä kauan. Eli selkeästi niin kuin joku ylikuormittuminen on jossain vaiheessa tapahtunut, että mä en enää, tai sitten se on joku naisille ja ihmisille yleensäkin joku luonnollinen reaktio, kun kasvaa vanhemmaksi itse, niin ei enää sitten, tai vanhenee, niin ei jaksa enää samalla lailla pikkulapsia. Niin mä huomaan, että mun jaksaminen pikkulasten kanssa ei ole enää hyvää. Siis että mä niin kuin uuvun siihen äänen tasoihin ja meteliin ja juoksemiseen, mikä oli ennen meillä ihan arkipäivää. 24H täällä joku juoksi ja huusi ja kiipesi pöydillä ja se oli semmoista aivan niin kuin kaoottista se lapsista lähtevä meteli ja toiminta. Eikä se häirinyt mua silloin yhtään. Se oli vaan sitä arkea. Niin se on jännä, että tuliko se sitten jälkikäteen se sellainen niin kuin että nyt niin kuin, mä en enää kestä ikimaailmassa sellaista meteliä enkä hommaa, vai onko se vaan luonnollinen siirtymä, en tiedä. Kyllä toi kuulostaa siltä justi, että se pikkulapsiaika on mennyt. Toki siis toi on niin kuin tosi ihanteellista, että lapset nukkuu hyvin, niin se auttaa jaksamaan. Itsellä ei nukkunut ja mä jouduin valvomaan tosi paljon. Ja se oli niin kuin, sit se päiväaikahan oli tietenkin vaikeaa, että jos ei nuku ollenkaan yöllä ja näin, niin päivällä se on aika mahdotonta sit se jaksaminen, mutta se just kertoo siitä, että sit tavallaan se on niinku sitä vähän semmoista korkean luokan semmoista niinku suorittamista tietyllä tavalla, että sitten just, että kun sitä ei tarvitse suorittaa enää, niin se väsymys tulee siinä vaiheessa. Ja tämä on tosi hyvä, aivan mainiota, että sä sanot ja puhut tästä, koska tätä ei, niin kuin äidit ei just nimenomaan, tai ihmiset ylipäätään ei tunnista. Niin. Se on tosi niin kuin, monet puskee burnouttiin itsensä justiin sillä, että ne puskee niin kuin loputtomasti, että pikkulapsethan kasvaa ja sitten se helpottaa se tilanne, mutta kun monilla se on myös, että on työtilanne ja elämäntilanne sellainen, että se jatkuu ja jatkuu ja jatkuu niin kuin vuosikausia ja sitten tulee lopulta se romahdus. Ja ne ei ymmärrä sitä, että kun mähän on tämmöinen, että mä jaksan, mä pystyn, mä kykenen, kyllä mä tästä niin kuin meen, niin jossain vaiheessa tulee se, että ei vitsi, että pam. Että se saattaa tulla tosi niin kuin rajusti ja nopeasti sit se romahtus. Ihmisillä olla myös se, että ne ei ehkä sitten, ne jatkaa sitä suorittamista vielä isojenkin lasten kanssa. Tiedätkö sitä, koska pienten lasten kanssa sun on pakko syöttää niitä ja sun on pakko vaihtaa niiden vaipat ja sun on pakko tehdä niiden eteen. Mutta sitten kun lapsi rupeaa olemaan isompi, se voisi olla jo tosi itsenäinen, niin mä tunnen ainakin paljon äitejä, jotka ikään kuin ne ei niin kuin pysty päästä irti siitä roolista, että ne tekee ne voileivät vielä sille teini-ikäiselle ja kuskaa kouluun autolla. Ja, että ne ei niin kuin suostu päästään siitä roolista irti, että ne voisi jo helpottaa elämäänsä ihan hirveästi. Niin onkohan ne niitä, jotka sitten joutuu sinne burnoutin valtaan, koska ne ei vaan ikinä päästä siitä äidin roolista irti. Niin kuin, mä käytän vähän väärää sanaa, ainahan me ollaan äitejä. Mutta tavallaan kun se voisi helpottaa tosi paljon se elämä, kun ne lapset kasvaa, mutta osa ei anna sille mahdollisuutta, minun mielestä. Kyllä, ehdottomasti. Haluatko Hannelle sanoa? Tuliko hyviä ajatuksia? Vai onko siellä vauvahaku ovelta? Ei se mitään. Ja Hannelle tulee sitten, kun se on taas siinä, niin kaikki ihan hyvin. Mutta joo, siis toi on juurikin hyvä pointti, koska tämä meidän kurssi on justiin ajatuksena siinä, että niin kuin nekin ihmiset, joilla ei varsinaisesti sitä uupumusta niin kuin
näyttäydy sillä lailla, tai sitten alkaa olla jo niin kuin siellä äärirajoilla, mutta vielä pystyy toimimaan, niin se, että ruvetaan katsoa, että missä se kelkka menee justiin, niin kuin, että onko jotain asioita, mitkä voisi jo luopua, koska siellä on hirveän paljon just sitä niin kuin huonoon omaa tuntoon liittyvää, että no totta kai mun pitää tehdä. Ja tämä on niin kuin se tämmöinen sukupolviasia tällä hetkellä, kun meillä on ne sodan käyneet niin kuin isovanhemmat, ja sitten meillä on, tai isovanhemmat, nyt alkaa olla niitä, joilla on niin kuin jo se lapsen lapsia, me aletaan olla niin vanhoja, niin he on niin kuin ollut niitä, jotka on täysin lukossa. Se seuraava sukupolvi on ollut sitä suorittavaa tai sitten niin kuin alkoholin taipuvaista, jotka on sitten ollut tosi itsekäitä. He ei ole tehnyt yleensä, niin kuin meidän vanhemmat, ei ole mun vanhemmat ainakaan, eihän ne leikkynyt meidän kanssa. Ei ne tullut hiekkalaatikolle ja tehnyt pikkuleikoilla meidän kanssa juttuja, vaan meitä kutsuttiinkin avainkaulalapsiksi. Niin me ollaan oltu niin kuin tosi itsenäisiä. Ja nyt taas sen takia me ollaan, niin kuin, koska me ollaan oltu aika niin kuin vähän siinä vanhempien läsnäolossa, niin kuin semmoisessa rakastavassa ja täydellisessä läsnäolon niin kuin tilassa vanhempien kohdasta, niin me ollaan jääty semmoinen tavallaan suorittava ja muita miellyttävä, niin että mun pitää antaa tuolle vanhemmalle hirveästi huomioon ja niin kuin olla kiltti ja tehdä sitä ja tehdä tätä, että se vanhempi rakastaa mua. Joten meistä on tullut niitä, jotka hirveän paljon niin kuin, sit myös miellyttää ja palvelee meidän lapsia. Ja se on niin kuin ihan luonnollista. Mähän en ole sellainen. Minulla on niin katkennut nyt tämä näköjään tässä välissä. Joo, ja se on, mä oon kanssa sitä, mutta mä oon tehnyt kanssa sen ihan tietoisesti, että niin kun, mä annan sitä rakkautta, mutta mä en rupea palvelemaan niitä lapsia, että niistä tulee niitä itsenäisiä ja näin, mutta sitä on tosi paljon ja sekin, että miten se niin kun näyttäytyy ja muuta, että missä kohtaa se tulee se, että sitten on se väsymys ja muu, niin siellä on paljon niin kun sitä tekemistä ja sitä varten me tätä kurssiakin halutaan niin kuin järjestää, että katsotaan sieltä, että kun niitä on niin paljon erilaisia tyyppejä, kun me ollaan kaikki erilaisia, mutta sitten kuitenkin kaikilla jonkunnäköistä uupumusta ja rasitusta ja stressiä löytyy, niin että miten me saadaan niin kuin käännettyä sitä sille lempeästi semmoiseen suuntaan, että sitä jaksamista löytyy enemmän. Kyllä, kuulostaa. Eri ihmisillä on erilaiset, niin kuin säkin puhut. Täällä on Lila kanssa mukana, niin, että just sellaiset erilaiset niin kuin resurssit, että sullakin sanoit, että puoliso osallistuu ja muu resilienssi. Ja sitten se, että niin kuin puhuu, että kiinnostaa se arki. Että mä oon valinnut, että tämä on mulle kiva tapa elää. Niin silloinhan sen kuormituksen, rasituksen kestää paljon paremmin, koska jos siinä ei ole mitään hirveitä traumoja, kriisejä ja huono parisuhde ja mä en olisi halunnut tätä ja mä en olisi halunnutkaan ne 4 poikaa, mä olisin halunnutkin tyttöön, että kaikki ne esteet, mitä siellä on versus se, että mitä säkin kuvaat, että sulla on, niin kun se oli tosi mielekästä ja se toimi se homma, niin silloin sä jaksat paremminkin niitä rankkoja olosuhteita kuin se, että siellä ei ole sitä henkistä muuta sälää ja ristiriitaa niin paljon siellä mielessä, niin mä kuulen siinä paljon sitä, että sulla on ollut semmoinen ristiriidaton se. Joo, ihan totta varmasti joo. Että on kyllä elänyt aika sen oman näköistä elämäänsä ja käsitellyt ne omat niin kuin mörkönsä pois alta, niin sitten on kyllä saanut elää niin kuin tosi sellaista elämää kuin haluskin, niin se varmasti on helpottanut sitä kuormaa, kyllä. Se on jo susta huokuu kyllä sellainen niin kuin, sillä lailla semmoinen terve, niin kuin, itsekkyys on väärä sana, mutta semmoinen itsetunnon ja sen itse niin kuin tietoisuuden energia, joka antaa tavallaan semmoista voimaa olla niin kuin omanlainen rehellisesti. Ja sehän on just kyllä se, että, niin kuin, että mä teen nämä asiat tälleen näin ja tämä sopii mulle parhaiten. Niin se on kyllä niin kuin ihan paras työkalu ja se jaksamisen niin kuin voimanlähde. Joo, tunnistan itsestäni kyllä niin kuin sen vahvuutena, että mulla ei ole minkäänlaista miellyttämisen halua, se on myös huono puoli välillä, mutta en koskaan ole ollut miellyttäjäihminen, vaan olen ollut sellainen, joka tekee asioita siten, miten kokee itselleen ja niin kuin totta kai läheisilleen. Pitäähän läheiset huomioida, että sä voi aina vaan tehdä, mitä sä itse haluat, en sitä tarkoita, mutta että olen kyllä osannut ottaa aina itteni ja oman jaksamisenkin sit kuitenkin huomioon, ottaa sen oman ajan tai muun siten, miten on tarvinnut.
Ja se on varmaan tärkeää ihan kaikille äideille. Et se on jotenkin sitä omaa aikaa. Käykää sitä sitten läpi siellä kurssilla, koska se on kyllä jännä, että miksei sitä omaa aikaa osata ottaa. Se olisi myös se, että kun sulla olisi sitä omaa aikaa, niin sä myös jaksasit paremmin olla äiti. Et osa ihmisistä ei niin kuin millään vaan halua ottaa sitä omaa aikaa. Ja sitten on toki myös niitä, jotka ei muuta tekee kuin ota omaa aikaa. Että ehkä semmoinen kultainen keskitie olisi aika hyvä. Niin ja se, monesti se, että otan omaa aikaa, ei välttämättä ole sitä, mikä auttaa jaksamaan. Eli se oman ajan ottaminen on sitä, että mä menen vaikka baariin tai mä roikun siellä kännykässä tai jotain tällaista näin, niin sehän ei varsinaisesti rauhoita sitä hermostoa ja auta sua jaksamaan. Metsäkävely tai niin kuin hyvä äänikirja tai jotain sellaisia mäkin tarkoitan ehdottomasti. Some ei ole kyllä todellakaan kellekään, niin kuin sen selaaminen ei muuta tee kuin sekoita pää, mä oon huomannut sen. Kyllä, se on just näin. Mulla on justiin kuukauden tommonen aika hyvä mediapaasto, kun tuolla Aasiassa tuli seikkailtua, niin siellä kun meillä ei ollut mitään niin kuin liittymiä siellä, että me oltiin ihan Wifin perässä, ja se oli aivan mahtavaa, kun ties koko aika. Oli rannalla, oli altaalla, oli milloin missäkin veneellä, merellä, snorklaamassa ja muuta, niin ties koko aika, että mulla ei ole edes mahdollisuutta, vaikka mä haluaisin. Ja sitten kun sitä ei ollut, niin sitä ei edes halunnut. En mä kaivannut en pätkään vertaa. Ja se huomaa, että miten paljon se niin kuin, rauhoittuu se hermosto siinä, kun ei ole koko ajan räpläämässä sitä tai kaipaamassa. Varsinkin niin kuin itselläni, kun työkin on toistaiseksi ainakin siellä somessa tosi vahvasti, niin mulle ne on ollut tosi tärkeitä, kun mä oon välillä kesällä ottanut sen 2 viikon somettoman ajan itselleni lomalla. Niin mä oon uusi ihminen sen jälkeen. Siis se on aivan jotain käsittämätöntä, mitä se tekee se someloma itselle, koska siellä notkuu niin paljon. Ja nyt meillä on itse asiassa poikien edes pitää oikein mainostaa, niin meillä on tulossa sellainen haaste, kun sometauko tuohon joulupyhille alkaa 25. päivä ja päättyy muistaakseni 30. päivä. Me yritetään houkutella äitejä pitään sometaukoa viikko. Mä toivon, että siihen lähtisi mahdollisimman moni mukaan. Ehdottomasti me lähdetään tähän hommaan mukaan ja mainostetaan, todellakin saa mainostaa. Tämä on todella hyvä jokaiselle äidille. Just se, että kun se joulukiire, stressi ja kaikki muut niin kuin helpottaa silloin 25. päivä, niin 5 ihanaa päivää niin kuin pelkkää rauhaa ja vähän suklaata. Joo, ja me ajateltiin tämä niin pitkälle, että koska ihmisille some kuitenkin on niin tärkeä, ne haluaa laittaa vielä aatosta todennäköisesti jotain kuvia, ja ne haluaa laittaa uudesta vuodesta kuvia, niin me valittiin semmoiset päivät siitä, kun kellään ei ole mitään periaatteessa tarvetta laittaa mitään kuvia minnekään someen. Että siinä ei tapahdu mitään niin suurta siinä välissä, että sun olisi pakko tykittää sinne someen yhtään mitään. Eikä oikein tapahdukaan mitään. Kaikki on kiinni ja ihmiset on niin kuin lomilla. Niin sen takia me valittiin ne päivät siitä välistä. Ja toivotaan, että ihmiset oikeasti lähtisivät kokeilemaan. Ja me siis hiljennetään nuo meidän isot kaikki kanavat. Sinne ei tule mitään niin kuin viikkoon, mikä on siis aika hurja veto, koska semmoista ei ole koskaan tehty. Me ei tiedä, mitä se tekee meidän kaikelle näkyvyyksille, algoritmille, kaikelle. Mutta se nähdään sitten sen jälkeen. Mä uskon, että se tekee vaan hyvää, että niin kuin, koska se tuo taas teille itselle sitä niin kuin, jaksamista ja semmoista niin kuin, uutta intoa sitten, että kun se on yleensä, kun jostain kieltäytyy, niin siitä kasvaa sitten taas se into, että sitten kun huomaa itsekin, kun joutuu yrittäjänä puskemaan sinne someen, nimenomaan puskemaan välillä, koska ei aina niin kuin huvittaisi edes, niin tosin mä saatan kyllä olla sitten tekemättä, että mä en ole semmoinen, että mä laitan joka päivä, että mä laitan silloin, kun musta tuntuu siltä, mutta joskus on pakko sitten vähän puskeekin, mutta harvemmin. Niin sitten kun on justiin sellainen, että on pitkän aikaa niin kuin pois, niin sitten tulee jo se, että hei vitsi, nyt mulla on taas ihan uutta niin kuin kerrottavaa ja kaikkea, niin sitten se taas niin kuin se on paljon kevyempää se laittaminenkin ja sitä laittaa ihan mielellään, niin mä luulen, että se tulee ja se näkyy varmasti siinä niin kuin innossa sitten, kun sinne menee takaisin, että se tulee olemaan ihan hyvä. Joo, toivotaan, että mahdollisimman moni lähtisi mukaan, koska siinä ei pelkästään voita äidit, vaan siinä voittaa lapset ihan hirveästi. Miettikää, kun ne äidit ei notku ja isät puhelimillansa joulupyhiä, vaan ne tekee lasten kanssa, vaikka pelaa lautapelejä tai katsoo yhdessä leffaa tai menee ulos. Miten paljon jää aikaa enemmän, kuin ei selaa koko ajan somea. Ja nyt kun miettii ihan maailmantilannetta ja kaikkea, niin kuin mitä tapahtuu ja minkälaista sisältöä tuonne tulee koko ajan someen, niin siis se voi tehdä ihan henkisesti hyvää siinäkin mielessä.
että vähän vapauttaa itseänsä siltä kaaokselta, mitä siellä nyt näkyy somessa. Todellakin. Mä en osaa sanoa muuta kuin, että aamen tähän. Tästä Mä on ajattelen, vapauttaa kovaa levyltä tilaa. Mä monesti käytän itselläni sitä, että pakko niin kuin vapauttaa mielestä tilaa. Niin sitten tapahtuu ihmeet. Se on kanssa, mä oon stressijuttuja opiskellut sillä, että yksi mikä niin kuin kolahti noilla opinnoissa tosi paljon on se, että kun me ollaan kännykällä ja me saadaan sitä nopeata dopamiinia, niin se häiritsee meidän aivojen palkkiojärjestelmää niin paljon, että me menetetään kyky haltioitua. Ja tämä kyky palautuu aika nopeasti, sit, kun me jätetään pois sitä somea. Ja se, niin kuin, että vaikka se on vaikeaa, koska se on riippuvuus, se on addiktio, se on tosi vaikeaa aluksi, mutta se kannattaa lusia, koska sieltä tulee ne palkinnot on niin suuria, että kun pystytkin olemaan kattelemaan ulos hiljaisuudessa, eikä se ole koko ajan pakko poukkoilla eri suuntiin, niin se kannattaa niin kuin kokea. Joo, se on ollut kyllä, kun itse kokeillut niitä parin viikon taukoja, niin ne on siis ihan mielettömän ihania. Mä olin esimerkiksi se oli hauska viime kesänä mökillä, oltiin siellä ystäväperheen kanssa, ja muillahan ei tietenkään mitään taukoja ollut, eikä tarvikaan, ei he joudu tekemään työkseen somessa mitään, niin ei heillä ole niin paljon sitä kuormaa sieltä, mutta minä olin sillä sometauolla, niin se oli hauska, kun illalla sitten aikuiset otti viinilasit siinä, ja kun muut otti puhelimet ja rupesi selaamaan, ja itse vaan kattelin. Mä kattelin maisemia. Mä en tehnyt mitään oikeastaan siinä aikana, kun he pläräsivät niitä kännyköitä. Se oli aivan ihanaa. Ei mulla tullut edes halu ottaa sitä kännykkää, kun mä tiesin, että mä en sitä nyt saa ottaa. Ja mulla on nyt tämä tauko menossa, mistä mä pidän kiinni. Mutta se oli niin hauska huomata, että mä näin sen, miltä se näyttää muilta ympäriltä, kun muut plärää kännykkää. Ja sä itse katot, niin että linnut laulaa ja laineet liplattaa ja Mä oon huomannut, että tuossa monesti saattaa tulla sitten sellainen efekti, että sitä ihmistä sitten, joka on ilman kännykkää, niin sitä rupeaa harmittaa, kun ne muut on siinä, että no nyt te olette vaan, että laittakaa ne puhelimet pois ja seurustelkaa, leikkikää mun kanssa, älkää niiden puhelimien kanssa. Ja sekin on ihan fine. Totta kai saa sanoakin, kyllähän se niin kuin vähän havahduttaa niitä ihmisiäkin sitten, että hei, mut sanoisi sen just nimenomaan niin, että hei, mä kaipaan teitä, että leikkikää mun kanssa, eikä silleen, että tuomitsee vaan sitä puhelimen käyttöä, koska se puhelin ei ole se juttu, vaan se huomio, mistä itse jää paitsi. Mutta se, että niin kuin itse kanssa, kun sitä pidemmän aikaa nyt tehnyt aina välillä ja niin kuin sitä työskennellyt sen parissa, niin huomaa, että kun sitten ei tule sitä tuomiota, niin sitten käy just noin tolleen, niin kuin mitä sä sanoit, että siellä mökillä, että sekään ei enää, se ei haittaa, että ne muut on sillä. Että sen kun ootte. Että mä voin vaan niinku, että mä voin olla tässä itseni kanssa. Mä saan itse asiassa niinku hetken rauhaa siltä, että niinku kaikelta. Mä voin vaan tarkkailla tätä tilannetta. On hiljaisuus ja on kaikki tässä, niinku kaikki on hyvin tässä ja nyt. Se on ihanaa. Ja pitää muuten, tästä tulikin sitten mieleeni aivan aasinsillalla sellainen juttu, mitä teidän kannattaa varmaan sitten siinä podcastissa kanssa keskustella, niin on nykyään tämä kotona etätyöskentely. Esimerkiksi itse, kun tekee puhelimella ja tietokoneella töitä koko päivän, niin perhehän näkee mun olevan koko ajan koneella ja puhelimella. Sitten se mun työpäivä on ohi. Sitten mä vihdoin alan henkilökohtaisia asioita katsoa puhelimella, niin vaikka viestejä tai no lähinnä ehkä WhatsApp-viestejä tai jotain videoita, mitä on uutisissa tai muuta. Niin perhehän kokee, että mä vaan koko aika olen kännykällä. Koko aika mä vaan olen kännykällä, enkä tee mitään muuta kuin ole kännykällä. Ja sitten siitä alkaa tulee semmoista mustasukkaisuutta, just tällaista niin kuin mustasukkaisuutta sitä kännykkää kohtaan, ja ehkä vähän vääränlaisia kommentteja, että sä oot koko aika sillä, kun ei nähdä sitä, että milloin sä oot töissä ja milloin sä oot vapaa-ajalla. Niin toikin on niin kuin, kyllä yksi äitiyden ja isyyden, riippuen kumpi siellä kotona nyt sitten on tekemässä töitä, niin yksi mielenkiintoinen aihe käsitellä, että miten se saadaan erotettua se etätyö siitä perhe-elämästä niin, että niin kuin perhe ymmärtäisi, että osa siitä on pakollista, mutta sitten on kiva myös, niin kuin, että sekin, joka tekee etänä töitä kotona, saa myös katsoa joskus viestit kaverilta. Että se voi olla niin, että se ei voi koskaan katsoa puhelintaan muuta kuin työajalla sitten se etätyötä tekevä. Joo, se on Toikin, niin kuin, että mä itse opiskelen liiketaloutta ja työhyvinvointia, nimenomaan etätyöhyvinvointia, niin hyvä näkökulma tuo, että sä oot siellä kännykällä, mutta sä teet sit niin kuin myös itselle semmoisen, että sä et vaan mene siihen putkessa loppupäivään. Myöskin
miten sä itse erotat ensiksi sen ja sitten kommunikoit sen sun läheisille. Nyt tämä työt loppu, niin se on sitten usein sitä kommunikointiakin ulospäin, että kun jengi alkaa just syyttelee tai tuomitsee tai tulkitsee, niin nyt mä teen tätä. Ja sitten hyvä sanoa, että kohta mä tuun teidän kanssa. Anna mun hetki olla, sekin on sitä tärkeää omaa aikaa äidille ja isälle, että nyt mä katson tämän, sitten mä tuun sun kanssa siihen pikkuhetki odottaa. Kyllä, joo. Ja just se, että antaa niinku sen, että jos ne lapset on, varsinkin jos ne on kovin pieniä, että niin kun asettaa itselleen sen, että okei, että nyt mä oon sen vaikka 10 minuuttia, että vartti tuntuu pitkältä ja 10 minuuttia, niin mä annan tämän huomioon nyt lapsille, että nyt mä laitan sen työläppärin kiinni ja työkännykän kiinni ja lakkaan katsomassa niitä, ja mä oon 10 minuuttia lapselle täysin läsnä tässä näin, koska se monesti riittää, se riittää moneksi tunniksi. Sitten voi ottaa taas vähäksi aikaa sen kännykän ja niin kuin rentoutua sitten itsensä kanssa, vaikka niin kuin todettiin, että se ei koskaan yleensä ole rentoutumista sen kännykän plärääminen, mutta sitäkin tarvitaan, niin annetaan, suotakoon se jokaiselle se dopamiini siitä, mielihyvä. Kyllä. Mutta hei, tämä on ollut aivan mahtavaa, ihana kun sä tulit ja ihana oli puhua tällaisista tietyllä tavalla kevyemmistä asioista, vaikka täälläkin käytiin nyt isoja aiheita ja ihan suht syvällisestikin, niin silti tämä oli vähän tämmöinen erilainen tavallaan, mitä me normaalisti käsitellään, niin tämä oli ihanaa vaihtelua ja sä oot ihan mahtava tyyppi, joten on tosi kiitollinen, että tulit meidän kanssa tätä podcastia tänne meidän kanssa pitämään. Juu, ja ihan tosi hauskaa, että kaikkien sattuman kautta ollaan yleensäkin niin kuin törmätty, että kaikellahan on aina joku tarkoitus minun mielestä. Olen täysin samaa mieltä kanssasi. Me voitaisiin oikeastaan lopetella tähän näin ja kiitos kaikille, jotka katsoja sinne sitten kurssille ja somepaastoa pitämään sitten poikien ja äitien kanssa. Tauko, kyllä. Kyllä, just näin. Ja mahtavaa joulua, rentouttavaa sellaista. Ja hyvää uutta vuotta sitten, kun sen aika on. Tulkoon siitä parasta mahdollista, korkeinta parasta meille kaikille. Kiitos. Kiitoksia minunkin puolesta. Oli hyvä sessio. Joo. Ja tämä on aina herättävä, kun alkaa puhua näistä äititeemoista. Kyllä nämä nostaa itselläkin kaikenlaista pintaa. Että tästä voisi tosiaan jatkaa ja toivottavasti tulee joku. Ihan tosi mielenkiinnolla odotan teidän podcastia. Siis varmaan niin kuin, tosi hyviä aiheita tulee varmasti käsittelyyn. Että kurssia, niin että kyllähän, niin se oli kurssi, se ei ollut podcast. Mutta joka tapauksessa niin ihan tosi hyvä idea, koska varmasti on paljon niitä äitejä, jotka tarvii nyt ton tyyppistä. Siis oikeasti varmaan on. Kyllä, koska me tehdään aina sellaisia kursseja, mitä me itsekin tarvitaan ja oltaisiin tarvittu, mutta myöskin se, että tarvitaan nyt myös kaikki sitä, niin kauan kuin meillä nuo lapset on tuossa vastuulla. Tavallaan se on kaikille avuksi. Kyllä. Yes. Kiitos tosiaan ja palataan taas asiaan ja keskustellaan lisää, kun aiheita tulee. Niin